Södergren ja syntynyt täällä Lahlasissa tuolla saaressa, mistä me lähdettiin siellä kivilaituriin vastapäätä. Siellä asunut ja ollut töissä vähän paris kolmessa eri paikassa ja nyt taas muuttanut takaisin Nahlasiin. Et tavallaan niin perinnöllinen ahlaslainen. Harrastatko sinä kalastusta vai onko se työsi? Harrastan. Olen kyllä kalastanut ihan pikkupojasta saakka. Isä kanssa kalasti siihen saakka, kun lähdin armeijaan. Mut sit tuo isä sairastui ja mä lähdin sit muihin töihin. Mut ihan sit harrastuskalastus ihan jatkuvasti. Kuinka kauan olet kalastanut? 60. Kertoisitko vähän kalastuksesta? Vähän. No, tuo, sehän oli ennen hyvä ammatti. Oli paljon ammattikalastajia tuossa jokivarressa ja tuolla jokisuussa. Mutta nyt ei ole enää yhtään ammattikalastajia oikeastaan tässä koko alueellakaan. Et ei ihmiset enää hanki syö tämmöistä kotimaista kalaa sillä lailla kuin ennen. Ja sitten sitä ei enää tulekaan samalla. Ja sitten kaikki hylkeet ja merimetsät vaikeuttaa sitä hommaa niin paljon, että ei siitä oikein hanki tule enää yhtään mitään. Et se on vaan semmoista harrastustouhua nykyään. Mikä on isoin kala, minkä olet saanut? Mä en ole koskaan saanut oikein mitään isoa kalaa. Joku 8 kilo hauki on isoin, mitä mä olen sillä lailla saanut. Paljon pienempiä se kyllä tuli. Missä sinä kalastelet? Mä kalastelen tässä Jokisuun olisi Lahdissa, mitä tuosta Jokisuusta lähtee. Niin semmosia. Siinä on samalla alueella tuossa Sandö-Niemen sivussa siinä pitkin. Onko täällä Lahlaisissa hyvät kalavedet? No, mikä sitten on hyvä kalavesi? Paremmatkin tietysti voisi olla, mutta tuo tästä joistakin saataisiin vähän paremmin, mitä nyt kuljettiin, kun sitä nyt vähän esimerkiksi niitettäisiin, että siihen tulisi vähän virtausta enempi, ettei se olisi niin tukkona, niin tähän voisi alkaa vähän nousemaan taimenta ja kaiken näköistä tämmöistä arvokalaakin, jos sitä vaan haluttaisiin.